Kaarle Herttua halusi vuonna 1597 saada Suomen haltuun kuningas Sigismundin kannattajilta. Hän hyökkäsi syyskuun alussa säätyjen tuella. Suomen käskynhaltija Arvid Stålarme yritti estää maihin nousun, mutta joutui perääntymään. Heti Turun linnan piiritystä edeltävissä neuvotteluissa Kaarle esti Stålarmin paluun linnalle ja piiritys alkoi 11. syyskuuta. Piirittäjiä oli noin 6500 ja linnan sisällä puolustajia 1500. Linnan etu on, että paljon pienempikin joukko voi sitä puolustaa. Piiritys alkoi tykkitulella molempiin suuntiin. Piirittäjän heikot laivatykit eivät tuhonneet linnan muureja. Kuitenkin puolustajista moni ei uskonut voittoon, ja joka yö linnasta karkasi puolustajia. Kun linnassa oli enää 800 puolustajaa, joutui se antautumaan. Antautumisen yhteydessä Kaarle antoi puolustaneen miehistön pitää työnsä, mutta vangitsi heidän komentajansa. Voiton jälkeen Kaarle joutui palaamaan Ruotsiin, ja linna ironisesti palasi jo muutamassa kuussa Stålarmille taisteluitta. Se oli Turun linnan piiritys alle minuutissa.